Mä kirjoitan. Moi. Tupee. Niin siis mä kuvaan nyt Tupeen mun kaverin Letulingon kanssa. Ja tää on jakso 2. Ja tässä näin opetetaan vielä kaikkia aloittelijalle hyvä video, että niinku, jos ei tiedä vaikka mitä trades tarkoittaa tai more tai for, niin tässä opetetaan ne. Tai ei tiedä mikä on kiveura. No niin, eka vaihe. Mikä trade on? Niin, mä sanon niinku vaan trade. Niin, ja sitten painan tosta sen kuka on sen kanssa trade, niin sitten siitä painat sen jakoavaimesta. Sitten tuossa lukee se trade, niin painat siitä. Sitten sä voit vaihtaa vaan kaikki kamoja. Näin, niinku vaikka näin. Ja sitten accept, niin. Noin. Annan takas. Niin, kato, sitten voi pistetään accept. Noin. Joo, ja sitten, no niin, mä annan nyt kamat sille takas. Oho. Nämä. Noin. Sitten nämä ja sitten nämä lasit. Oi. Noin. Sitten vaan pistetään accept. No. Connected. Ja sitten opitaan mikä on giveaway. Eli sä sanot niinku pyydät näitä tyyppejä. Ja sä kirjoitat giveaway. Sä droppaat jonnekin jotain kamaa. Ja sitten päästät ne kaverit. Ja sitten, ennen sitä, kun päästät ne kaverit, niin lasket vaikka 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja go. Niin sitten päästät ne kaverit vaan sinne hakemaan ne kamat. Ja se on niinku donaamista. Ja donaaminen tarkoittaa, että niinku antaa toisille kamaa. Ja sitten, mitä more tarkoittaa? Se tarkoittaa, että olet riidamas, niin sitten sä niin kuin, vaikka, mikä se olikaan, niin sanot sille more, jos sillä on huonoa kamaa ja sä vaihdat jonkun vaikka crimsonit, niin sitten sä sanot more, niin se pistää lisää kamaa siihen. Ja sitten for tarkoittaa sitä, että mitä se haluaa se kamu, jos se vaihdetaan jotain, niin sitten kysytään, for tarkoittaa, että se kysyy, että niinku, mitä haluaa siihen vaihtaa toisen kanssa.